Lööf, Jensen, Manninen. Hyvin tulee Valinskis keskialueelle ja ottaa Mannisen liikkeen pois. Videl Gillis! Ajaa maalille, törmää Ryan Zabolski, mutta kyllä siinä Colton Gillisillä oli ennen törmäystä ihan tyhjä maali sitten edessään. Oli ja kyllä oli taas, oliko Videliltä hieno syöttö sinne pakiselustaan, että loistava kova syöttö, niin kuin tuossa edellinen vaihto antoi tässä keskiolleen samanlaisen. Kova syöttö, täysin oikein ajoitettu sinne. Hyvä hyökkäys oli, mutta siihen Grant laitaa, että Granttia ihan telineisiin siinä. Se oli kriiskaus kyllä, joo. Ja nyt painaa, hieno on syöttö. Oh. Se on. Gillisillä on aivan tyhjä uuni, mutta hän painaa sen vain leveäksi. Nyt vaikea tietty rystyä, kun vähän huono kulma saada se ohi, mutta kyllä tuosta pitää maali tehdä sitten. Mutta hyvin hän kyllä, mutta hyvin hän tulee pohjois-amerikkalaisesti sieltä painotumalta puolelta kohti maalia ihan miljoonaa. Tulee, joo, mutta taas sitten mietitään, että Jokerenttepeli, mistä tämä tilanne lähti. Nythän siinä oli hyvä pakki ja sitten tuo keskelle.